Nils Holgersson alkoi vähitellen käsittää, mitä merkitsi se, että oli joutunut pois ihmisten joukosta. Hän ei voinut enää olla mukana missään ihmisten puuhissa. Hän ei voinut leikkiä toisten poikien kanssa, eikä hän voisi aikuiseksi tultuaan ryhtyä hoitamaan isänsä taloa. Eikä koko maailmassa olisi tyttöä, jonka hän voisi ottaa vaimokseen. Nils katseli kotiseutuaan hanhen selästä ja hänen sydämensä oli raskas. Mutta kun ensimmäiset sadepilvet peittivät taivaan, Nilsin huolet haihtuivat. Maasta katsottuina sadepilvet olivat ankeita ja ikävän näköisiä, mutta nyt kun hän oli niiden keskellä, ne näyttivätkin aivan toisenlaisilta. Sataakin vielä kaiken kurjuuden lisäksi. Äkkiä hanhiparvi muutti suuntaansa. Martista tuntui, että sekin tapahtui vain hänen kiusakseen. Mitä sinä nyt? Minä vain pahoin. Akka Kebnekaiselainen ryhtyi katselemaan laskeutumispaikkaa. Laumaa kehotettiin valmistautumaan laskuun. Toiset jo laskeutuvat! Katso, tuolla on taloja! Oikea pieni kaupunki siellä olikin. Nilsin valtasi halu päästä kaduille kävelemään niin kuin ihminen ainakin. Meille sade on haitaksi, mutta se tuo esiin kukat ja vihreät lehdet ja panee rukiin ja vehnän siemenet itämään. Muut hanhet myöntelivät kuorossa. Tuon kaiken sade saisi aikaan. Akan mielestä oli viisainta jäädä lepäämään vähäksi aikaa. Höyhenpuvutkin vaativat rasvausta, ettei sade pääsisi läpi. Mutta missä oli Martti? Juuri kun häntä ryhdyttiin kaipaamaan, hän ilmestyi näkyviin. Kurja lasku. Myönnetään. Martti, vedä minut ylös. Kaikenlaisia toheloita. Martti liikahteli niin levottomasti unissaan, että Nils ja hamsteri kierähtivät sen untuvien suojista märkään ja kylmään maahan. Tämä on
Mutta itse Martti jatkoi uniaan tyytyväisen näköisenä. Toisia kiukutti. Nilsin vatsa kurni nälästä ja väsymyskin tuntui vielä jäsenissä. Mutta hamsterilla oli jotakin näytettävää. Minne sinä minua juoksutat? En minä jaksa. Kohta ollaan perillä. Toverusten eteen avautui lupaava näky. Tuolta löytyisi varmasti jotakin syömistä. Ehkä he hyvinkin onnistuisivat liikkumaan kaupungilla kenenkään huomaamatta. Toverukset tunsivat jo melkein suussaan herkkujen maun. Kohta Nils saisi lämmintä keittoa ja hamsteri vaikkapa omenan. Ja he pääsisivät sisään, lämpimiin ja kuiviin huoneisiin, pois sateesta ja märkyydestä. Mikä ihanuus! Mikä ihana tuoksu. Mitä tässä vielä odotellaan? Hiuskarvan varassa siinä oli taas ollut peukaloisen henki. Nyt pakoon! Nyt on minun vuoroni. Mikä tuota oikein liikuttaa? Toiset ihmettelivät, mikä Hansiin oli mennyt. Hans selitti, että purkissa oli istunut pieni poika, joka oli viheltänyt hänelle. Sitäkös pojat olisivat uskoneet? Mitä vielä? Purkkikin oli tyhjä. Turhaan Hans yritti todistella nähneensä peukaloisen. Pojat vain nauroivat ja pilkkasivat. Huomenna Hans varmaan kertoo nähneensä jättiläisen kamarissaan. Lopettakaa! Purkissa oli peukaloinen, uskokaa se vihdoinkin, se livahti jonnekin, etsitään se! Vielä ei onni ollut pettänyt toveruksia, mutta miten kauan se jaksoi heitä vielä suosiossaan pitää? Hamsteri oli taitava kiipeämään, mutta Nilsin laita oli heikommin. Täytyi yrittää toista keinoa. 1, 2, 3. Nils päätyi kauniisti koriin villanutun päälle. Näkemiin, Kristiina täti. Äitille terveisiä.
Taas kerran oli onni kääntynyt. Minne heitä nyt mahdettiin viedä? Kylläpä tyttö pelästyi, kun villatakin sisältä ilmestyi peukaloinen ja tervehti vielä kohteliaasti. Nyt oli taas päästävä nopeasti pakoon. Kirstin vannoi ja vakuutti nähneensä haltian. Mikä muukaan se takin hihan takertunut otus saattoi olla? Äiti epäili Kirstinin nähneen unta. Tytär varoitti koskemasta takkiin, mutta äiti nosti sen korista ja ravisti. Ei mitään. Kirstin intti yhä nähneensä haltijan. Punainen liivi sillä oli ollut ja siniset housut ja liinatukka. Äiti tuhahti. Miekkosella oli varmaan ollut myös pitkä nenä ja puukengät. Kirstinillä on kerta kaikkiaan aivan liian vilkas mielikuvitus. Ja nyt sisään siitä kastumasta. Tuttu poika. Das ist der Junge von vorhin. Mitä ruokaa tänään on? Äiti vimmastui. Kuinka monta kertaa hän oli pojalle opettanut, että ensin oli tervehdittävä kauniisti ja mene siitä pesulle, sottapytty. Hans! Näytäpä toinenkin jalkasi. Hans! Zeig dein Fuß, den du versteckst. Olet taas hukannut kenkäsi, voi sinun kanssasi. Mene heti etsimään. Los raus und such den Holzschuh. Tähän säähän en lähettäisi koiraanikaan. Bei dem Mistwetter jagt mir ja kein Hund vor die Tür. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Piilopaikka ja sateen suoja. Vauhti oli hamsterille aivan liian kova. Nilskin myönsi, että oli viisainta liikkua varovasti. Juoksen, Nils! Nils, lauf! Uskallappa vielä! Wag es nicht nochmal! Häivy siitä! Nyt sai hamsterikin auttaa koiran häätämisessä. Käyttäisi vaikka hampaita, jos ei järkipuhe auttaisi. Mennään sisälle. Sieltä meitä ei osata etsiä. Pöydällä oli keittokulho, josta levisi ihana tuoksu. Vihanneskeittoa. Eine Gemüsesuppe. Gemüse.
Hyvä! Ah, this make good. Syö itse vain, ei minusta tarvitse välittää. Anteeksi. Entschuldige. Maistui se keitto hamsterillekin. Nils kallisti lautasta, että hamsteri pääsi omin avuin ruokaan käsiksi. Ihanalta maistui myös paistettu kala, leivästä puhumattakaan. Nils huusi hamsterin katsomaan. Juuri tällaista kamaria oli Nils aina toivonut. Mutta hamsteri hätäili lähtöä. Kun ihmiset tulisivat sisään, he olisivat loukussa. Mutta Nils ei olisi millään malttanut lähteä näin kodikkaasta paikasta. Hän yritti rauhoittaa hamsteria, mutta se vain väitti Nilsin vitkuttelevan tahallaan. Kohta oltaisiin taas pinteessä, johon se oli nähty erinäisiä kertoja. Tuon sinä kyllä teit tahallasi. Enhän tehnyt. Miten liä sattui lipsahtamaan? Nils innostui piirtämään, nähdessään pitkästä aikaa kynän ja mustepullon. Hän ryhtyi piirtämään pöydän pintaan hamsterin kuvaa. Kyllä hamsteri kohta hämmästyisi. Du wirst dich wundern, was das für eine schöne Zeichnung wird. Die mache ich nur für dich als Geschenk. Guck mal, jetzt ist sie fertig. Nilsin mielestä kuvasta tuli oikein onnistunut, mutta hamsteripas päätti maksaa samalla mitalla. Syntyi käsirysy ja siinä tohinassa mustepullo kaatui. Muste valui pöydälle iloisena norona. Nyt oli äkkiä ryhdyttävä siivoamaan ennen kuin talon väki tulisi. Nyt ei Nilsiä enää huvittanut leikkiä, mutta hamsteri sen sijaan innostui keinumaan. Hei! Hui! Hei! Nochmal! Turhaan Hans etsi kenkäänsä. Varmaan joku oli sen varastanut. Olkoon, mitäpä tuosta. Täällähän se oli ollut koko ajan, kun Hans etsi sitä ulkona sateessa. Äiti komensi jo käsienpesulle ja syömään. Kun Hans näytti löytynyttä kenkää, äiti kehoitti häntä vastedes pitämään parempaa huolta tavaroistaan. Ja.
Hans, sinäkö täällä olet porsastellut? Das war Hans. Nyt sinut sieppaan! Jetzt hab ich dich. Hans! Lauf, Krümel! Hier geblieben. Das geht schief, Krümel. Bleib stehen, stehen bleiben. Missä ne nyt ovat? Ai, tuolla! Nyt äitikin näki karkulaiset. Hans ihmetteli. Eivät kai ne ilmaankaan voineet haihtua. Enpä olisi uskonut, että joku yrittäisi pyydystää minut haavilla. Mutta hamsteri kehotti Nilsiä muistelemaan, kuka olikaan tässä taanoin tehnyt saman temmun kotihaltijalle ja kenen vuoksi nyt hamsteri Parankin elämä oli kirjaimellisesti oljenkorren varassa. Tosiaan, hänethän minä onneton pyydystin haavilla. Tehtyä ei saanut enää tekemättömäksi. Nyt oli päästävä takaisin hanhien luokse. Nils, minne sinä jäit? Täältä tullaan. Kun Nils ja hamsteri palasivat villihanhien luo, he varoivat visusti paljastamasta, miten vaarallinen seikkailu heillä oli ollut. Seuraavana aamuna hanhet suunnistivat kaakkoa kohti. Heidän päämääränsä oli Glimmingen vanha linna lähellä meren rantaa. Akka Kebnekaiselainen halusi nähdä, olivatko asiat siellä oikealla tolalla. Ihmisiä ei Glimmingessä asunut lainkaan, mutta tyhjä se ei silti ollut. Keittiön uunissa majaili vanha kissa ja alhaalla kellarissa piti majaa mustarottien satapäinen suku. Rotat eivät ole kovinkaan suuressa maineessa eläinten keskuudessa, mutta Glimmingen mustarotat olivat poikkeus. Tästä kaikesta kuitenkin kerromme ensi kerralla. Doch davon wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.